Ja sit Skybridge on kans yks laite. Oh fuck! Missä Johnny katos? No meni saita vissiin. Pääty. Mihin sä haluat seuraavan laittaa? Pistä Skybridgella ainakin yhden ja sit yhden vihreällä ja sitten kaikesta ehkä niin. Mihin kohtaa Skybridge? Tää keskellä vaan Missä vai? Asami on? Edgar, mitä vittu? Tänne vihreällä. Tää vihreä on sun mestari. Tänne näin. Tänne kans yks jääkärin laite tänne perään. Tohon johonkin. Sieltä tulee jo vissiin. Sieltä alhaa. Vai? Vihreältä. Tuuks se tuubin kanssa, että me saadaan pidettyä tästä riittää? Tuolla ei oo varakasta. Mä haluan tuossa alakertaa tuossa. Pitchin drone. 90. Yks pois. Kysykin pikku. No tuli ehkä sisään jo. Portaikos, vittu se näkyy, mut just siitä. Portassa oli Joni. Ovesta, bridge ovesta. Ja mulla siis portaissa. Käytävä yks. Käytävä 2. No hyvä, mulla oli plänttisiä. On lähellä. Serveri. Sovitu lovi mut puolenkin. Täällä on joku, Nice. täällä on drone. Veikkaan, että tiiminen on täällä. Katsokaa nyt mun kameroita. Joo, vika täällä, vika täällä. Ottakaa tää yhdessä, Missä otta täällä? kummatkin täysissä HPs. Missä on täällä? Missä on täällä? Skybridge. Pingis, okei. Se on Tulee rikkoista. luultavasti, tulee se smoke, ammu se smoke, ammu smoke. Se on siis keskellä smokea. Se on klatsi, se on klatsi, älkää viikakko. Se on klatsi. Se on klatsi, okei. No Joo, hyvä. siis se istui siis smokessa. Suoraan pingille. Kyykyssä. Älä piikkaa sitä. Mä koitin quick piikkas sen nopeasti. Jos te pelaatte plantista, niin se ei voi ikin voittaa. Ei se voi Mä pelata. vaan peittaa sitä, että se ampuu. Sys. Tietää musta. Joo. Se on ihan tossa kulmassa. Nätti. Nice. Toi W-baitti. Joo. Noniin, nyt mun täytyy mennä, mä oon ihan vitusti myöhässä jo. Ei saatana.